Hey folks, once again, ei pitänyt tulla nyt suomeksi. Tässä ollaan näin, kämpillä täällä näin. Missä me ollaankaan? Naturellissa. Kuin monesti tätä on kuvattu. Million times. Kokeilemme tätä kamerajuttua ja ainakin pitäisi kuulla nopeampaa, koska yleisö te blokkari. Fanit olette niin vaativia. Täällä on meidän pihajuttu. Tuolla on meidän allas, jotain koulutusta kuulaa, kuulaa kuulaa ja tuolla on tosiaan nuo työmiehet. Tuolla näkyy tuo meidän vuori ja sinneksihän me lähdetään käymään sinne, että se hissi, että ei kai tässä, mutta tämä on tuttua kauraa tuolla. And good day, folks. Now we are testing this cat helmet camera. Who do we have here? Isn't it? I'm jogging. Oh, I'm creepy. I'm not going on. Good day, folks. Okay, folks, does it look like the camera is on? Hesse, would you confirm? Yes. It's on. So we continue from here. Bye. Actually, we are the chicken farm. Ah, chicken farm. Entäs nyt? Onko suorassa?
etappimme ehkä haastavinta osuutta, eli pyörät niskaa ja tonne. Tielle. Okay, folks, this is the hard part. Mitä? Äidillä on painavin pyörä. Eihän tästä tule yhtään. Ylimman, kun mä en jaksa. Joo. So, folks. Tuonne mennä. Okay. Now we are on the top of the mountain. Let's go. So folks, here we are. This is the main river over here and it will go to the canalization area. After a year maybe there is ready system and there are the mountains. Stuff is coming there. Very nice apartments here too. New buildings. This is the Kursu area. Soon we are in the crossroads there where you can go to the Sakhalint. Sakhalikent, I mean the ski center. 40 kilometers over there. Thank you, bye.